Mä oon Ojalaisen Hanna-Leena, Ruskatalon palveluyhdistyksen toiminnanjohtaja ja olen ollut täällä Ruskatalolla töissä 29 vuotta ja toiminnanjohtajana nyt sitten semmonen reilu 10 vuotta. Ja Ruskatalot on Porissa toimiva yleishyödyllinen palvelutuottaja, joka tuottaa vanhusten hoivapalvelua, ympärivuorokautisen asumispalvelua ja kevyemmän palveluasumisen muodossa. Ja sen lisäksi meillä on tuossa Jokirannassa Kaarisillan kupeessa Villa Ruska-niminen virkistys- ja koulutuspaikka, jota me käytetään meidän henkilökunnan koulutustilaisuuksiin ja sitten myöskin vuokrataan sitä tilaa yksityisten ihmisten erilaisiin tarpeisiin. Me ollaan oltu Satakunnan 247 turvapalvelujen asiakkaana toistakymmentä vuotta. Meidän yhteistyö varmaan aikanaan lähti jo näiden palvelukotien osalta, mutta tällä hetkellä, kun meillä on oma henkilökunta näissä palvelukodeissa 24/7, niin nyt meidän yhteistyö on sitten niin kuin keskittynyt tuohon Villa Ruskaan ja sen turva- ja vartiointipalveluun läpi vuoden. Meidän yhteistyö on sujunut mutkattomasti. Se on meille tärkeä arvo, että me tehdään yhteistyötä porilaisten toimijoiden kanssa, joista esimerkkinä nyt just Satakunnan turvapalvelut 247 ja joustavaa, helppoa asiointia, nopea saavutettavuus, puhelimeen vastataan ja ne ihmiset, jotka siellä toisessa päässä on, niin ne myös tunnetaan. Eli nämä on niitä asioita, joiden myötä ehdottomasti myös suosittelen lämpimästi muille toimijoille.